Niin. Katsotaan, mua ihan kiinnostaa, kun mä itse siis, kun piti tulla lavalle, niin meitsi pannutti siihen johonkin johtoon, johonkin DJ-johtoon. Rapone oli jättänyt siellä. No ne piti teipata, mutta niitä ei ollut teipattu. Niin mä olin silleen, että no tehdään tässä nyt kontsaa samalla. Onneksi et vetänyt mun konetta alas. No se olisi ollut vähän kiusallisempaa, että joo, me tullaan vartin päästä uudestaan. Joo, joku näyttönurin siitä. No mun niin. mielestä toi tilanne ehkä niinku tietyllä tapaa, se oli semmoinen jäänrikkoja. Tiedätkö, että heti ollaan vähän niinku, tiedätkö, että ihmisiä tässä vaan ollaan. Ne tämmöisiä sattuu, tämä on aito meininki, mitä vaan voi käydä. Muistat nyt Seinäjoella nostaa jalkoja. No joo, mä vähän vedän semmoista polvennostojuoksua siellä koko ajan, että älä nyt vaan ole kompasta. Mutta ihan hyvin tuossa just eilen 124 000 ihmistä on nähnyt tämän mun kaatumisen nyt TikTokissa näin. Onneksi ei sen enempää kuitenkin. Tykätyin kommentti. Bero Karhu kommentoinut -999999 aura. Joo. Mutta joku Valtukka on laittanut +10 aura. Sulussa look at funny. Eli -9000 + 80, niin voi laskea. Joo.